Tervetuloa jälleen Massikka 61 videoiden pariin, ja tällä kertaa meillä on vuorossa Minecraft-pelistä Minecraft Survival ja osa 19 Massikka 61 maailmasta pelaamme tuosta Massikka 61 maailmasta, koska managerit sonet eivät oikein nyt toimineet, kun näytin ei siellä Java-näytin toi ollut käytössä, Java ollenkaan eikä muutenkaan toiminut, niin otetaanpas tästä nyt tämmöinen Minecraft Survival-peli sitten. Seuraavaksi video numero 243 ja tämän ilmestymispäivä on lauantai 16.4. Eli tämä varmaan silloin laitan vasta YouTubeen, mutta lataan sen, kun teen sen videoiden ja kuvaan sen nyt. Kun me ollaan tässä tänään on ulkona niin kylmä päivä, viisastettavaa lämmin ollut. Suurin osa päivästä, niin tässä on nyt hyvin aikaa. Kello on 17.06, enkä me tänään töihin, niin pelataanpas tästä sitten tätä Massikka 61. Olen 11.4. pelannut edellisen kerran tätä peliä, eli 3 päivää sitten. Ja pelaamme tästä Massikka 61 pelistä 243 videota. Ja nyt en muista ihan tarkkaan, missä olemme tässä. Oho, tuossa meni tuokin edellisen videon kello, niin pannaan 40 minuuttia tai pannaan puoli tuntia tähän videoon nyt pituutta, niin katsotaan, että voi olla vähän tänään lyhyemmät nämä videot, niin kuvaan tässä nyt useampia videoita sitten erilaisista peleistä samalla kertaa, niin ei mene niin paljon, ei latausajakaan nyt tule niin pitkäksi sitten. No niin, mitähän minä olen täällä edellisen kerran tehnyt. Tänään olisi kyllä semmoinen seikkailujuttu tuossa, meidän pitäisi mennä sinne vuoren huipulle, onkohan mulla mitä? Tässä on vähän kaikki. Aina mä jään tuohon oveen kiinni tossa. En tiedä mikä siinä on taas. Siellä lukee makuuhuone Massikka 61. Ja tänne on tullut tämmösiä tauluja. Tuossa on työpöytä, paikka on tässä vedenpinnan taso. Ja sitten mä olen siirtänyt sängyn tänne. Sehän ei aikaisemmin ollut mun sänky tässä. Ja tässä on tämmönen näköala, aurinko nousee tuoppäin, niin saan katsella. Ja kun ei tuolla siellä aikaisempissa paikassa, mä voin näyttää, missä mulla aikaisemmin oli se. Mä olen saanut tänne kellonkin nykyään tähän mappiin. Oliko täällä kello? Niin, ei täällä ollut kello. Mulla oli jo tässä. Sitten mä oon tehnyt tonne tommoset. Mä voin näyttää tonne. Mun täytyy vaan hakkaa auki tää näin tästä. Mä oon tänne tehnyt tommoset ansat. Pysyköhän tuolla, mutta ei. Täytyy vaan laittaa se kiinni. Laita vaikka soraa siihen, niin siitä ei pääse. Tässä näin, niin olen tehnyt tommosen tonne keskelle. Tästä pääsee niinku tänne ja tänne järjestelyt. Tää on semmonen yläkerta. Tai oikeus tää yläkerta, on tää yläkerta. Niin tänne ei pääse niinku, jos tuota örkit niinku hyppää tuolta ulkopuolelta tuolta niinku tänne, niin ne jää sitten niinku tonne, tai sitten jos ne tulee päältä päin, kun tuollahan maata tuolla ylhäällä, niin ne putoutuu sen lokerikkoihin. Örkkiansoja. Jes tuolla puuhaa se. Panis mä sen oven kiittua. Mä aina muistan, että mä panin. Täältä pääsee sitten ympäri. Toivottavasti täällä ei oo mitään. Olis kauhea asia, jos täällä olis G-peri. G-peri. Räjähtäis koko tääs tienoo. Mä etäis vähän kattoo seuraavassa välissä. Täällä on tommosia ansoja. Tonne ne tipahtelee. Hyvällä. Päivällä. Tonne tommoseen, joskus siellä on zombi ollut ja joskus on se luuranko ukkeli. Joo, tässä on tämmöstä. Meidän pitäisi tehdä tonne mäen päälle tänään tonne talo, tonne tornin aloitus ja tonne nimenomaan kiipeä tonne. Mä en tiedä miten mä pääsen sinne silleen, että kun mun pitäisi jostain tehdä, kun mulla ei ole tuolla ovea tuolla ollenkaan tuolla puolella. Täälläkin ei ove. Tästä olisi kyllä lyhyt matka, jos tähän tekisi ove. Saisikaa tästäkin on vähän hankala. Tossa olisi aika lyhyt matka kyllä tehdä ovi tosta. Tosta tonne ja kiipis tonne. Mulla ei ole ovi varmaan mukana. On mun ovi. Voinhan tuon tehdä. Mä hakkaan tän kiinni. Tää nyt päivä kuitenkin ja ilta tosin tulos jo, että tähän mä saan tähän ove. Joo, mä tänne vaihdan tuota. Alkaa hakun tosta. Jääkö se alkaa ilta jo. Äkkiä se aurinko laskee. Siellä se laskee jo. Mun täytyy, ei mulla ole. Ei tässä kai kukaan yöllä tuu tosta. Nyt on vähän hankala paikka.
on pakko tehdä mukulakivestä tohon ja tohon toinen ovi vielä, että hei tohon toinen, no enää vaikka mukulakivi siihen, kun tässä nyt vaihtoehto, että siinä on kaksi ovea oltava, muuten se voi joku zombi, voi kun tulee aurinko laskea, meni. Nyt on pakko mennä takaisin ja käydä herättäen nukkumassa, että saatan päivä, aamu. Hei, tossa menee oikopolku. Meneekö tää oikeeseen suuntaan? Tässä on tämmössä oikopolku eteen itselleni, että ei tarvitsisi kiertää aina niin kaukaa. Tossahan on oikopolku. Mä olisin tänne. Ei tolkaa se. Missä mä olen? Tästä mä tulin. Hei. Ai niin, hukku. Ai niin, tässä on. Kuuma juttu muuten tässä, että eikö tässä olekaan ovea? Onhan tuossa ovea. Ei se ovi ole tuo reunaa. Ai mä tulin jostain, mistähän mä... En mä tiedä, siellä ennen siinä oli ovi mun mielestä tuonne. Ai on siinä ovi. Mähän vaan nähnyt sitä, kun mähän olen... Siinähän on lasi pois. Jännä juttu, kun totakaan en ole huomannut, että siinä on lasi pois. Tästähän pääsee näin. Tänne. Pannaan sitten vaikka diore, tota laitetaan. Tommoset laitetaan, kaksi tommoset. Joo, meidän täytyy mennä nukkumaan nyt äkkiä tässä. Onneksi on sänky lähellä tässä nykyään. Pimeä on ulkona. Tänne, hyvä juttu tässä. Olen aikaisemmin tehnyt tuolla muualle, mutta kun siellä oli örkit niin lähellä, että olisi nukkua. Jos hirviöt on lähellä, niin sitten se ei anna nukkua. No niin, nyt tuli aamukin hyvin. Siellähän se sarastaa, aurinko nousee jo. Hyvä homma. Tässä meillä on aika paljon, meillä olisi kaikkia. Täytyy viedä varmaan osa tavaraskin pois, en tiedä missä. Ei taas mä olen noissa. Tässä on kaksi ovea rinnastusti. Minä tänne. Tänne näin. Toivottavasti täällä ei ole ketään joutunut tänne. Tyhjä on onneksi. Täällä on kaikkia tullut tämmöstä, ja se on edellisen kerran, kun 2005, tää on yksin peli, tänne ei niinku pääse muut pelaata, että valitettavasti. Multapuoli, tässä on multaa, tässä sitten on mukulakiviä, ja graniittia, ja hiekkaa, ja hiekkakiveä, ja andesiittia, dioriittia, sora on tossa, ja tossa on hiiltä, ja rautamalmit tossa, ja kultamalmeille, ja timantteille, ja smaragdille. Jos sattuu joskus saamaan. Ja tässä on nyt meidän pitäisi laittaa osa näistä tavaroista tänne, kun me ei varmaan soraa me ei ainakaan vielä mennessä, se on fakta. Me ei tehdä soraa mitään siellä. Soran paikka on tossa. Missä se sora oli? Tossa oli soraa täyslaatikollinen, ja onko täällä lisää? Tossa on 41, pannaan tuohon noin. Andesiittia on tossa kanssa ja graniitti. Ja dioreittia. En mä noitakaan halua täällä käyttää varmaan. Mitäs siinä on sitten? Ahaa, siinä on hiivi vielä siellä. Oliko mun hiiltä? Onhan mulla hiiltä vaikka kuinka paljon. Tässä on kaivauksilla varmaan ollut, koska näitä on näin paljon. Kaksi voisin kyllä jättää tuohon. Se on piikivi, mutta se ei ole tänne. Laitetaan tosta dioreitit. Joo, dioreitit. Tonne. 8 dioreittia. Pannaan ne siinä. Onko tää graniittipuoli? Toinen ei. Tämä on andesiittipuoli. Onks meillä andesiitti? On tuo 54 andesiittiä. Nää andesiitikki tuonne. Tossa oli kaksi kanssa. Nää nyt pois täältä, ne ei oteta mukaan nyt sinne vuorelle. Mitäs tuossa on hiekkakiveä? Ei me sitä. Mukulakiveä. Onks meillä graniittia? Ei yhtään graniittia. Pannaan 64 graniittia tonne. Toho, totahan meillä on paljon. Emmekö varmaan noin paljon kuin tänne tonne viedä. Toi on soraa. Tää se täytyy. Laitetaan se sora tohon meidän jossa vielä. Ai nyt kyllä, mä tarviin sit vuorella, siihen vuoren rakentamiseen, kyllä. Ovi. Ovi olisi täytynyt olla, kyllä. Rappusia. Muuten voi tulla noita, no joo. En tiedä, niin. Menee koko aika tässä. Ilta jo kohta täällä menolla. Mä pitäis vuorelle päästä ilta ennen puoli päivä. Entäs puutavaraa kyllä on. No tossa onneksi on näin paljon. Nyt ei... Täytyy saada Tuon mä jätän tonne. Noin. No joo, mä
Mä ottanut kanin puita sieltä. Meinasin, mutta mä otan koivuja siihen. Otetaan työpenkki mukaan. Otetaan kaksi työpenkkiä mukaan, kun ei tiedä koskaan. Tässä on lauratkin mukaan oikeastaan. Tulee noutaja muuten, jos tulee noutaja. On hakkuja, tarvitsis mä en... Tarvitsis mä hakkuja enemmän? Saan tietysti tehtyä. Missä sitä on hakut? Lapiot, kirveet, hakut. Onks tää hakkuja? Oli siellä hakkuja. Otetaan nyt yksi hakku. Kirveet saisi kyllä olla. Mikäs se oli? Kirves oli toi vierellä hakku. Otetaan yksi kirves mukaan. Se on aina hyvä olla. Toi rautahakku on vähän huono nyt tietyllä tavalla, kun se on sitten jos timantteja hakkaa. No, kokeillaan näin. Missäs meidän se... Mistähän nyt mehän ollaan vähän... Mistä... Niin me oltiin yläkerrasta, mistä me mentiin ulos. Ja päivä on jo nyt näin pitkää. Täältä kyllä meni. Et tässä... Ai niin, mulla on ovia. Tää pitäis ovia. No mulla on tossa ovia nyt. No, ei itse ovet, ovia muuten täytyy olla enemmän. Se on huono juttu. Ovia pitää nimenomaan olla enemmän siellä nyt. Tää, niin kuin mä en pääse tässä, kun tässä on ovea. Mä täytyy jättää yksi ovi tehdä tähän vuonna. Puoli päivä jo. Se aika menee kyllä kauhean vauhtia. Mun pitäisi pitää sinne ja sitten tekee se jotain, tai sitten tulee kuolema, jos mä en ehdi. Huhhuh. Tiukka, pitää kaivautua maan sisään varmaan siellä. Kuva päivä jo. Aika kuluu nopeesti. Nopeesti menee niin, jos pitää heti päästä lähtemään, eikä kaiken maan... Vitsi, kun se on oveikko. No niin, tässä on turva. Sitten mentävä. Miakka. Milläs tonne kiipee? No toska ollut tää. Nyt olen tässä video. Pitäis päästä tonne huipulle. Kauheen mäki hyppimä. Itsehän mä pääsen tonne. Mistä tän pääsee hyppimään? Ei edes pysty hyppimään. Tää ei riitä pituus. Vaikee paikka. Mä olin kun puol, onneksi puolivälis vasta. Ai ja mitä nää pesi tosta. Nyt ollaan kuinka korkea me ollaan. Aika korkea. Itse kun täytyis kaikki korkea huippu. Nyt on vaan tämmönen paikka. Huhhuh. Hattais tonne lampaa. Itse mikä paikka. Tonne pitää päästä tonne huipulle. En tiedä missä mun rakennukset on ollut. Mistä tonne pääsee? Tämähän on iso paikka. Sitten äkkiä rakentamispuuhin. Mikä iso rakennuksen mä teen? Oho, tää olisi ollut parempi kuin rakentaa. No en tiedä. Toivottavasti riittääkin. Se on varmaan kauhean, niin se on voi rakentaa, kun lasia ei tietysti tullut mukaan. Takaisin en kyllä ehdi millään nyt tänään. Se on hyvä, että olen täällä. Ovi. No, mä voin tehdä tällekin puolelle sen ole. Tuohon ovi. Ikkunat mulla ei ole mukana. On mulla noita ikkunoita.
Niin tämmösiä vitsi laitoi väärää paikkaa. Toho. Ja siihen vaikka yksi, tohon yksi, tonne yksi, tohon pari. Joo. Mitä toi mä oon tähän ehdin tekemään tän ennen aamu? Sitten lähdetään kaivautumaan maan sisään sen jälkeen, kun mä saan tän yläkeen. Ja kun mun pitäis olla kiveä tarpeeksi. Mukana tätä riitä korkealla. Oho, tossa olisi voinut olla vielä toi. Ja nyt tuohon mä tietysti tehdä toisen kerroksen. Jos mä ehdin. Se on tarpeeksi, kun mulla on aika paljon kiveä. Periaatteessa mun pitäisi saada toinen kerros tähän. Tehtyä, mutta mä en tiedä. Täällä mulla ei ole luukkuja. Mulla on tossa. Tosin ilta tulee jo. En mä kyllä tänään voi tänään, että mä jään tänne yöksi kyllä. Ei tule mitään. Tänne sit jäätiin yö. Oho. No täällä onneksi on paljon kiveä mukana. Nyt tulee pimeä jo. Örkit tulee. Hyvä, sain. Kai tää nyt umpinainen on. Aika hyvä kuitenkin. Ja sen verran on lamppuja, ettei tarvitse ihan pimeäs olla. Ei tarvi ihan pimeäs jopis olla. Tiedä sitten kuinka tän. Ruokaa. Ruokaa ei ku kaksi, annetaan lampaita toiseen puoleen, mutta nyt yön tässä selviää. Tästä pitäisi alkaa kaivaa, en tiedä missä mun luolat edes on, mulla on tuolla alhaana kyllä luolia, mutta että ne on aika syvällä kyllä, että aika, en tiedä edes missä suunnassa ne on. Kai se tästä täytyy alkaa. Sitten ei vaan se vaan menee, kun se on loiva tonne, niin sit ei saa. Se täytyy varmaan kaivaa vähän ylimääräistä syvyyttä, ettei sit me heti tota kaiva sitä, jätä sitä siihen kerrokseen, niin toi täytyy sitten kaikki tehdä tonne päin vielä. En tiedä oikein nyt, että mihinkä päin sit kaivaisi. Mitä näköala tuolla? Olisi hienompi näköala, kun sä olis saanut toisen kerroksen, mutta on tää aika iso. Onko toi joku saari kuitenkin tää? Tuolla näyttäis niinku, että tuolla on merta joka suunnassa. Mutta on oikein näytä tonne päin, että on sielläkin jotain, että on vaikea sanoa, että vähän näyttäis niinku olisi jossain kuitenkin saari. Tuolla on niinku sen verran matala kuitenkin, ettei tästä nyt oikein pysty sanomaan. Joo, mä täytyy varmaan laittaa tohon tota joku graniittikivi vaikka eteen tuohon väliaikaisesti. Toho. Se ei kukaan tuo ovesta sisään yön aikana. Tuolla on jo keeperi tuolla. No, ei se mitään. Keeperi saa olla siellä. Toi hakataan tosta pois ja toi hakataan tosta pois ja heitetään tommonen yksi tommonen maahan. Tuohon noin, niukkuu pannaan. No vaikka on väliaikaiset vaikka tuohon. Mikäs puoleen me aletaan kaivamaan? Tästä varmaan tältä puolelta. Jos toi puoli vedetään tosta. Tää voisi oikein lapioa kai aloittaa tää homma kaivaminen. No tää puuta varataan. Mistä tän kokoisen vaikka tässä nyt? No siihen meni lapio. Eikö ole enempää lapio? On ollut ikkuja onneksi. Joo. Onneksi uusi lapio. Onneksi on täällä paljon materiaalia, että on nyt ihan tarvi. Noita.
kylttejä, kaikenlaista tavaraa tässä on, on mukana. Pitäisiköhän se tehdä kahden syvyinen, kun toisaan aika... aika pinta. Tässähän oli aika matala toi kerros kuitenkin, että mun mielestä siinä ei ole, se on melkein maata toi ensimmäinen kerros. Keeperi kävelee tuo. Oi jaa, siellä lammas kattelee ikkunan sisään. Lammas pällistelee ikkunan sisään. Haskala, haska täkele. Olisin yläkertaa halunnut, että mä voisin tehdä tietysti niin. Noin, niin. No, en tiedä. Mitä ei tule? Jättää vähän tuohon kerros kuitenkin, että vielä. No niin, tästä on tämmönen, tehdään tästä. Otetaan tuohon vähän, porrastetaan tuohon. Ja toi tuli vähän väärää paikkaa toi. Mä tein reuna tikkaat ylös kivi tonne. Täytyy miettiä mitkä kohtaa pitäisi keskemmällä olla. Jos se on tuolla, mä putoon. Jos se on ihan reunassa, niin se menee. En tiedä niin. No jos mä teen semmosen, että mä teen ensiksi tota. Tossa on tää olis tossa. Tosta menis, tohon tekis ton, mut vaan mä teen sitten dirtistä. Sit kuitenkin vielä, että kato, yritetään löytää maata täältä vaan. Toivottavasti ei tuolla mitään luolaa. Sitten me päästään eteenpäin. Oho, liikaa jos voidaan. Pitäis löytää sitä. Aika paljon on maata, mannaa toi tonne. Nyt löytyi kivi. Hyvä kivekerros, kaivouskerros, hyvä homma. En tikkaa tehdä sitten, aika syvä on kun. Jos pettäisikö siihen kaksi kerrosta? Kaksi kerroksia sen tekis. Kaksi kerrosta, tai... vai ottaisiko se yhtä? Ei sit oikein voi, kun siinä on niin kapea toi kuitenkin toi. Maakerros on kapea. Mä joudun ehkä hakkaa tuolta ulkopuolelta sen maakerroksen pois. Siellä on zombi. Hakkaa tuolta maakerros tuolta ulkopuolelta pois sieltä yhden kerroksen tuosta maata pois. Ja... mulle kiveen varmaan niin paljon. Onkohan tässä, onkohan tuossa maata? Ei itse sen takia. No siis siinä oli. Mitäs toiseen puoleen? Onko siellä maata? Siinä on maata. Mennään siihen vaikka kerrokseen. Pitäisi olla kyllä melkein tossa. Voin tälläkin vielä sen, mutta menemään. Mitähän taisi nyt olla? Joo. Tommoset, niin. Hyvä. Tommoset laitetaan siihen kerroksia asti tota. Hakataan sieltä yksi kerros maata pois reunasta sitten kun ei siellä ole elukoit. Ja sitten tota. Tehdään kaksinkertainen lattia tähän. Mites se menee? Joo, tohon. Tohon laitetaan noin. Sitten me laitetaan melko yksikin näitä. No, ei mennä varmaan. Noin, niin kaksinkertainen lattia. Tohon vaikka lamppu.
Nyt täytyisikö siihen ottaa toinen kerros? Niin, jos mä otan kaksi kerrosta pois maalta sieltä. Tähän se olisi tietysti helpompi tehdä vielä. Tuosta purkais kaksi kerrosta pois. No niin, tiedä. Tai tää purkaan sitten altapäin sitä toista kerrosta. Alan tekee tästä kerroksista niin kuin altapäin. Niin, tuolla on semmosen... Eräs pois se edes. Mitä ikkuna? Erikkuna. No, aukasta oveen ja lyödä sua. Ja seuraava. Nää on kivoja. Seuraava uhri. Vieläkö löytyy? Oli voikin löytää kiinni. Joo, aurinkokin nousemas jo. Mitähän mä tekisin sinne asia? Pitäis ottaa toi melkein ja hakkaa tosta pois. Jaa, mullahan ei oo kummo. No sen tänne mäks. Mä touhoon laittaa sen tonne. Pitäisköhän se olla tästä tikkaat. No on tehnyt aika tiukka tulee tosta. Aurinko noussu jo. Onhan se aurinko näyttäisi olevan noussu. Joo. Mennään sinne ylös. Oho. Päässykkää sinne. Ai niin, mun täytyy hakkaa toi vielä. Jeeperi tuolla ahana. Saaketti. Se oli paha. Ei se ollutkaan niin hyvä paikka. Täältä on nuolella. Ampus Anna. Ensin putoo tuolta reunasta alas, kun se... Otetaan tämmönen... Tämmönen tähän. Toi on niitä lasia kasvaa.
tiukkaa paikka tehdä, mutta kun aurinko on sitä vielä laskemassa. En tiedä. Voi taida olla kynttilöitä, että näitä on noita enempää. Otetaan katon tähän saa kuitenkin tehtyä. Tähän toisen kerroksen vielä. Näkyy olla vähän paremmin täältä ylhäälläpäin katsottua kuin tuota alhaalläpäin. Täällä on laitteet, ettei puto tuonne. Oh, onhan tää vielä. Siellä. Tuo voisiko ne taittaa. Mulla on tossa tommosia laseja, mä laitan yhden tommosen tohon. Nythän tää on umpinainen. Ei kello soi. No, ei se mitään. Laitetaan siihen 20 minuuttia lisäaikaa. Tämähän on mielenkiintoinen vaihe nyt tässä menossa. Annaas toi pois, tuota me ei täytty tai enää. Täältä näkeekin paremmin täältä ylhäältä. Ne tikkaat menee noin päin. Sitten tosta voi putoa kyllä tonne. Tosta ei oikein voi laittaa mitään. Mulla ei oo luukkuja, mulla on luukkuja mukana. Puutakin on noin vähän. Ja kohta, no nyt on keskipäivä kyllä. Periaatteessa, mutta se on se G-peli. Alamaailmassa. Ei se pääse kotiinkaan enää. Mitä tää pääsee kotiin? En tiedä. Vai se G-peli mitään haittaa. Se ihan tornin juurella. Ei oikein näy niin paljon, kun mä toivoisin. Missäs päin me ollaan sitten koti? Pitäisikö se on leveämpi toi? Mistä päin mä tulin? Tuolla on kauheet vesistä. Tässä on enemmän mulle kuin kaksi näitä. Olisiko sä hakkaa toinen vielä tuohon? Ei se oikein näytä olevan. Joo, täytyy laittaa varmaan takaisin niitä. Vesi kyllä tonne. Tosta ei näe mitään tonne päin. Sitten mä otan tosta pois. Laitan tän tähän. Siellä on mun koti. Tuolla mökki näkyy tänne asti. Tuolla alhana. Tossa näkyy. Ja mä puto tohon tosta alas. Sain vaaraa puto. Siellä on G-peri kävelee tossa. Siellä tuolla on se. Tuolla on se mökki. Eli tonne päin pitäisi. Mä oon niin korkealla kiinnitetty täällä. Jos mulla olisi enemmän lasia, mutta mulla on lasia. Millähän tästä saa rakennettua? Ei oo mikään helppo homma. Tähän ei mahdu tikkaitakaan. Ei millään pysty tekemään. No en tiedä. Pysty millään tekemään. Nyt mun jatkaa. No mulla 8 olisi kyllä, mutta en pysty tekemään niitä. Tonne päin. No kyllä mä pystyn. Mä pääsin tohon. Ei siihen pysty hyppäämään. Enää. Pääsisikö sen toisin päin, jos laittais näin tää päin. Näin päin. Ei sen katto edes. Ei tää onnistu nyt. Tää homma. Tossa on G-peli. Näis farku, ettei räjähdä. Mitähän tässä tekis? Joo. No niin, niin. Sehän on hyvä kertaa, niin sitten mitään haittaa silleen, että otan sen. Otan tonne kiinni tonne. Otan ihan tohon laita. Otan vaikka tohon kohtaan ja tohon tänne. Tää on nyt semmonen hankala toi lähtö. Otan tohon nyt tonne.
Ahaa, tästä täytyisi varmaan ottaa toi kattoi pois tossa kohdassa. Tästä hyppii näin päiten päässä tänne. Tää olisi melkein parempi näin päin. Onko tää lamppuja? Ei tietenkään yhtään lamppua tänne ylös yrittää. Mutta onhan meillä mahdollisuus varmaan tota... Mulla on varmaan mahdollisuus tehdä. Mulla on kaksi, yksi tommonen. Neljä lamppua saan siitä hyvästä. Hyvä homma. Tomma voi laittaa tonne. No, tosta. Joo, mä tänne tänne lamppuja, niin tänne ponka, mitä elukoit. Pannaan nyt pari lamppua tänne. Olisiko tietysti toiselle tonne puolelle, nyt molemmin puolelle tarvi. Ei toi on noin päin. Tämähän on vähän vaikee. Olisiko virkki laittaa tohon, ettei se tää putos siitä alas. Tästähän näkee, että tää on hyvä, kun se on näin päin, niin se tikkaa, että mä tipahdan siitä, kun käyn katsomassa tästä. Tästähän on tuolla, se näkyy, se koti olisi, siellä olisi sänky. Siellä olisi sänky, mutta mites päin mä meen? En tiedä oikein, se on jossain hankala paikka. On pitkä matka, kun sitten kun ruoka alkaa loppua, niin sitten tähtä alkaa... Toisaalta tonne saisi heittää muuten oikeastaan ensi yöksi toisen tommosen. Ettei nyt pääse tota se... No kuitenkaan tää... Pannaan oven eteen tommoset, niin ei tää... Jos vaikka oven saisi auki, niin... Mitenkäs mä teen tän? Tästä näin. Noin vaikka tolleen, niin tosta noin, niin kuljetaan vaikka tätä kautta sitten. Saadaan tämä tästä. Aurinko, siellä se lammas kattelee. Tästä tehdään alas rappuset. Saadaan nyt ensiksi tää. Joskohan me ottaa noin pois noin nämä. Näin, tästä ei vaihtaa siihen kivestä. Noin, kiviraput. Sitten tietysti olisi vielä parempi, jos siihen saisi pikaraput. Meillähän on pikarappuja täällä mukana. Tähän pikaraput. Nouse. Joudu hakkaa tosta yhden katosta pois. Näin. Just mahtui tonne pikaraput. Toiselle puolelle voisi sitten tehdä tietenkin tonkin voisi laittaa kiinni tonne asti. No niin, nyt meillä on sekä raput ylös, alaspäin. Sitten voi tippua. No. Tähän voi tietysti tehdä pikaraput ylöskin päin mennessä. Tuota katto ottaa kyllä nyt. Oi oi, maata tossa. Ja niin se on se turvamaa. Niin onkin, se on se. Mä ajattelin, että mikä nyt maata. Pääsee nopeammin kävelee tänne. Riirtin paikkaa vähän. Tuohon laitetaan. Tuohon tommoset turva. Hyvä kun näin pitkä mökki. Hyvä kun en tehnyt mitään pikkukoppia. Tää on hyvä näköala kotiikin. Siellä valo palaa kotona, näkee aina kotona. Hyvä hätäs tuli. Etenkin tästä toisesta kerroksesta. Etenkin kun toinen kerros, niin näkee täältä. Tuosta alhaalta ei olisi näkynytkään. Joo. Lataako se vielä? Hyvinhän se lataa. Kyllä. No niin, nyt sitten pääsee tästä ja tosta, tohon voisi laittaa kyllä pari tommosta. Ainakin yksi tommonen, ettei tipahda, että osa ettei vauhdilla mene alas sitten seuraavassa kerroksesta. No niin, mitäs sitten? Sitten lähdetään tänne. Tohon jää kaksi nyt tonne päin, että me teemme sen siellä voi...
Aletaan tästä vetämään. Katsotaan mitä tästä tulee. Sitten jos tulee maa näkyviin, niin sitten täytyy katsoa. En tiedä yhtään miten pitkä oli, kun en tiedä koordinaatteja tuot. No niin, tästähän saatiin näin paljon ottama. Näin paljon, ainakaan vielä on reunas olla. Oho, tossa on reuna. Tuohon täytyy laittaa kivet, kun se on ulkoreuna. Ulkoreuna. No, tässä on nyt niinkin silleen, että siinä on se maakerros päällä. Siinä pitäisi olla kaksi kerros maata. Mutta ei sitten tiedä, se voi olla, että ei siinä ole kuin yksi kerros maata. Se voi olla, että se on vain yksi kerros maata. Katsotaan, että jatkuuko se tuonne pankkuun. Siinä on vain yksi lamppu. Jäljellä enää. Ahaa, tää jätkä kääntyy tänne. Tää täytyy ottaa tosta. Tonne pitää panna kivet tonne kulmaan. No niin, se on selvä. Se on tullut tonne päin. Jännä juttu. Maata päälle, niin sitten se voi tietysti se osaa sinne heittää kivikerroksen. Ei per räjähtää, kun se on tää laahan. Nyt se hajosi se mun... Mulla ei oo lapioita enempää. Kaksi leipää on ja lapioita ei oo. Kuulo. Mörkit voi tulla tänne. Se on hyvä huono puoli sitten. No, mä voin tehdä kyllä tosta. Ah, mulla tikkuja. Tehdään tuota lapio uusi. Tehdään vaikka kaksi lapioita. Ei se tota pitänyt tuotottaa, vaan mennään tuota. Jos se olisi kiviäkin voinut hakkaa lähteä, että tästä välissä lähtee seuraava kerros. Pitäisi mennä oikeastaan alakertaan, että tästä pitäisi lähteä. No en tiedä, niin sanotaan tuonne päin. Tonne, tästä tää menee. Ei hitsi, mitä mä löin. Se vahingossa löin sen lampu. Jossain täällä takana. Mitä vaikka tuon maahan sen, kun huitasin tuot takapäin, niin se lamppu putosi. Tuohon tonne päin, tossa on maata tossa. Mä voisin kyllä antaa sen irtenä. Maa, mulla on olla siinä, koska mulla on kuitenkin rajallisesti tätä kiveä. Että mun kannattaa antaa sen olla. Mennään tosta tonne. Reuna.
Joo, nyt ottaa kiveä tuolla. Noi. Ulkoreuna. Joo, näin se on. Hyvä, tää pääsee pois. Ei mikään helppo homma. No, tää pitäisi periaatteessa kyllä tehdä näin, että on myös leipää vielä, että täytyy lähteä vaan raakasta päivällä. Ja kieperi räjäyttää sitä ihan tornin vierestä, se yrittiin räjäyttää. Tässä panna varmaan koordinaatit muistiin, että mihin suuntaan mä tulen sitten, kun mä tulen. Tonne päiten. Tonne päiten sitten. Tietysti voisinhan mä vaihtaa noi kiveksi noi. Näkisin reunan, missä se on, jos mä laitakaan laseja niihin, eikä ikkunoita. Onks mun laseja? Ei oo yhtään lasia. Mä käytin kaikki. Jos mä laittasin niihin nyt mä tiedän, missä meinaan kulkee tuo ulkoreunan. Ulkoreunan raja, missä ulkoreuna kulkee, niin tietysin sen. Siitä olisi omat hyvät puolensa. Näkisin tän, missä tää ulkoreunan raja on. Ehkä rakentaisin sen toisen kerroksen sitten ton tän majan koko reunaa pitkin sen tästä rakentaa semmosen. Joo. Toisaalta siellähän olisi lampaita. No tuo on tommonen. Se olisi tommonen. Pitäisköhän mun mennä tappaa noin. Ole vaan. Itse onks mulla? On mulla. Ei oo. On yhtään laatikkoa. Mun kaikki kuolee, jos mä kuolen. Niin mä kaikki tavarat täällä. No, mä otan riski. Kieperi räjähti. Se on seuraava. Sinut mä tarvin. Sainko mä? Sainko mä niitä yhtään? Sai. Hyvä. Tää tulis vielä kaksi saada. Missä se on? Tulis mulla. Kaksi on, yksi vie. Yksi lammas vie. Yksi lammas vie. En saa anna. Tää lampaan. Kolmas lammas pitää löytää vielä. Mistä mä saan kolmen lampaa? Mun mökki on rakennus on palasina. Ei se ole mitään mahdollisuuksia. Vittu sen. Mistä mä saan lampaa? Tosta.
tossa. Menee sua haluaa. Mitä mä teen? Mitä mä teen tän kanssa? On kaikki mökki. Täällä on kaikki rikki. Hyväs mä korjaan. Mitä tää niinku korjaa enää? Turhaa tähän mitään korjaa enää. Nyt saattaa kiinnittää. No niin, pannaan turvaa sinne se. Ei tässä tarvitse tulla mitään nyt. Tää nyt on mennyt suunnitelman mukaan. Se räjäytti kaiken paskaksi. Joo, en tiedä mitä tässä tehdä. No nyt kaikki meni, se keeperi rikko kaikki. Laitan tänne yläkertaan tän. No mitähän tää voi tehdä sitten? Tää on vaikeeks meni. Tää on vaikeeks meni nyt. Onneks mulla lautaa nyt, että kyllä mä nyt lauta riittää. Justiin riittää tässä, että saan sängy. Kiitos. Kiitos. Sain sängyn tänne. Panen tänne sen sängyn, kun jossain on. Nyt eihän mä vielä nukkumaan pääse. Mikä mä laitan sen sellaiseen paikkaan, missä se olisi hyvä olla. Joo, mä teen tänne sängyn nyt varmuuden vuoksi, että jos käy niin huonosti, että olen täällä ansas, niin pääsen ainakin pois. Ainakin pystyn nukkumaan aamuun sitten taas. Olisiko se pitää olla tuolempana se paikka? No, en tiedä. Nyt en tiedä niin, mitä pitäisi tehdä. Pitääkö mennä tuolta, niin ei pääse. Mitäs mä teen nyt? No, se on niin ongelmallista. Ei vaan joku keeperiske mennä. Kauhee montu teki mulle. Se on... Mulla on näitä kiviä. Aukko täytyy peittää kivillä, niin se ei... Ai toi olisi noin paljon alempana toi. Tää on näin paljon alempana tänne päin. Tää niinku se taso oikeesti. Tää on siis kyllä. Mä oon tehnyt viian, mutta jos pitää... Pitäisikö olla tässä tasossa oikeesti se? Mökki onkin tällä tasolla. Joo, se pitäisi olla tällä tasolla. Onks mulla? Nythän mut tulikin mieleen tässä. Se onhan kirveskin. Nyt täytyy hakkaa puu pois. Olen tässä vielä. Niin, onks tää muita puita? Kaikki puut määt pois, ettei tän tunne tää. Sen takia se täällä oli alla. Se joka ampuu mua jouselle. Häviää nää puut tää pois, niin ne ei pysty ole yö täällä, sitten me kuolee, kun ne pääsee puun alle suojaa auringonpaisteet. Just niin. Onks tää vielä puita?
Nyt kun en, vielä on päivä, niin pystyn hakkaan ne. Tuolla on joku puuja. Nää täytyy saada pois, ettei ne. Hämähäkki kaa. Katolla hämähäkki. Kaikki tärkeimmät puut lähistöt on. Onko se yö tulossa? On se ilta menossa, täytyy mennä tonne sisään. No onneksi on sänky tällä kertaa. Jaha, mitäs sitten tehdään? Sitten laitetaan pari kappaletta noit tohon, ettei zombit pysty työntää käpäväänsä tänne. Pitäis pystyä noit ottaa pois nyt. Tästä näyttää. Tää on jotenkin liian. Tää on liian tota noin. Voi ei oo lamppuja. Tää oli se lampu. Mä haluan näin paljon näitä. Ei oo tarvitse kaatuta. Joo, en tässä mitään huolta ollutkaan. Mä tarvitse kaatuta. Mun täytyy mennä yksi alaspäin eteen. Se on liian korkea. Toi täytyy olla yhtä alempana toi rakennelma. Toi pitäisi olla tossa ilmeisesti. Mä oon tehnyt liian korkealle tonne. Pitäisi olla tällä tasolla. Mä nyt on taas väärässä paikassa. Nyt ei ole missä se lapi oli. Otetaan toi vaikka tossa. Pitäisi olla tällä tasolla se. Se alempi takaosa oli tällä tasolla. Mistä se on tällä tasolla? Tästä tasosta tehtävä. Laitan tohon lampun. Tällä tasolla mä pääsen ulkoreunaan asti. Toinen taso ei riitä ulkoreunaan. Nyt mun on pakko mennä nukkumaan täällä. Koska muuten mä en pääse. Pääsenpä tosta. Muuten mä kuollessani joudun aloitus sinne toiseen puolelle sänkyyn. Noni, nyt mä pääsen tai monen tee sänky. Kuolle, kato siellä se palaa sitten palaamaan zombi. Siellä se palat. Semmosta se on kun mun kanssa. Nyt kun sain onneksi kolme lampaa, että sen verran tintattua. Mulla on muuten, siellä on muuten hyvä juttu, aina mulla ei uunia. Jos tuo raakalle ja lampaalle, joo. Täytyy saada uuni. Mpa. Mitäs mä teen? Mihinkäs mä laitan sen? Mulla on toi ovi tuolla.
On tietysti niinku... Jai. Mitä se on hakkaa tää pois tästä? Tää ei oikein hyvä paikka. Ei oikein hyvä paikka tässä. No, tässä on sänky. Tää vois oikeestaan laittaa siihen. Tänhän voi laittaa tota tonne. Ton tota noin niin. Tuohon sen päällä tehdä. Nyt se on voi heittää. En mä saa siitä mihinkään mahtumaan. Ei se mahdu mihinkään. Noi, ei. Kaikki on niinku niin paljon tavaraa. En mä voi ottaa sit sinne. Mä en saa sitä. Mä en saa tavaroita. Mulla on niin paljon tavaraa, että mä saan mahtumaan. Mä oon puutahan. Mä en voi puutakaan tehdä. Mulla tota, toi on koivua. Mulla on tota vääriä puulajikkeita. Harmaa villa yksi. No mä voin tota tehdä semmoisen, että mä saan ton kilven tosta kädestäni pois. Nyt mä voin ottaa siitä. Vaikka tosta. Noi. Tonne saadaan tonne. Siihen mä saan laitettua ruokaa. Mulle ku yks viisi. Noitan nää tonne. Pakko laittaa tälle puolelle. Mulla ei oo mitään muuta vaihtoa, että jos sä jostain akaasipuun taimen sain. Jostain on saatava ruokaa, koska mulla ei oo tota kypsää lihaa. En eläkä muuten vampaan lihaa. Yleensä vampaat tapa mun. Nyt on pakko tilanne. Pakko tilanne viimeisen. Saan edes lampaan lihaa tästä. No niin, se olisi jotain muutakin. Mitäs muuta siellä voisi tehdä? Ei ole mitään muuta, mitä mä voisin sinne laittaa. Ei oo mitään muuta. Ei oo ei hiekkaa. Eikä rautaa. Antaa palaa sitten siinä. Kukaan palaa. En mä nyt enää tätä tarvitse, että se kirpee. Vaan sen ajan, että... Mä muuten saisinkin, mutta missä se on? Mä en saa muuten... Mitähän mä voin tehdä, kun mulla on tuolla puutavaraa näin paljon. Tosta ei. Ja näitä, niin mä pystyn tekee itselle tänne yhden tommosen, niin mä saan, mikä mä laitan sen. Mä tohon. Mä saan tänne tavaroista osan näistä tämmösiä niinku noita ja tämmösiä mätiä lihoja, mitä ei tee mitään. Tommosen taimen voi laittaa, millä tommosia taimia, niin mitkä vielä tilaa hirveesti. Ja puutavarat tietysti voidaan laittaa tänne, koska ei niitä kannata mukana kantaa. Eikä tikkujakaan oikein kannata tuo, eikä lampaa villan palasta. Eikä noin kylttejäkään nyt varmaan tässä tarvitse kantaa mukana. Eikä tietenkään noin paljon ruokaa. Eikä toista tämmöistä. Nyt se on vaan semmoista, ettei niitä viittisi kantaa, kun niitä... Meillä on vaan yksi nyt noita. Enkä tehdä rautahakkuakaan vitti, jos tarvii sitä siellä kaivauksi. Mitä näitä muilla tekisi? No niin, tiedä. En tiedä. Kompassihan mä näkisin tietysti suunnan tuolta. Mä voisin ottaa yhden tommosen mukaan.
Joo. Mitähän mä teen? No, täytyy kokeilla sitä sitten, että mikä sen... Sanoin, että tää menee nyt tähän kerrokseen, mutta täytyis varmaan ottaa tästä alaspäin yksi kerros. Tätähän voi tietysti ottaa nyt tonne päin. Tää täytyis olla raa kiveä toi yläkerta, kyllä. No totinks mä laitan, jos mä joo, onhan mulla se. Nyt se hajosi. Justhan... Miten se voi hajota? Justhan mä sen tein. Heikkoa tekoa. Ei itse. Pääsinkö mä tän takaisin? Voinko mä ottaa ne mukaan sen? Hajotinkö mä sen jo tosta? Miks se oli? No. Metsi. No. Ei kyllä se hajosi. Johan on kummallinen. Otetaan sitten kaksi. Onneksi vielä sain niitä puuta, niin täytyy miettiä puulaa. Puusta. Nyt on ainakin tuota puutavaraa aika hyvin tossa. Uusi yritys. Kun mä löin tälleen, mä tein näin päite. Vai jos mä käytin sit jotas äsken. Aika niin paljon räjäytä sitten seuraava kerralla. Tuosta täytyy ottaa varmaan yksi pari kierrosta pois, koska... Tää on niinku se parempi taso, missä se on laajempi. Tiedän, pitäis mun... No mun täytyis taittaa tonne varmaan kivikattomu, kun mulla on... No tästähän se tuli tietysti kiveäkin. Saahan me tuosta alapuolelta tästä kiveä kaivaa sitten seuraavan kerroksen. Tästä voisi laittaa tänne. Paljonko mulla nyt on sitä kiveä? Tonne päätyy laittaa tämä varmaan. Tää kestää 30 räjähdystä tää kivi ja 2,5 vaan kestää toi maani. Se on aika iso ero. Tekee tolle korkeudelle sen, muuten se ei... Kyllä.
Pestä. Niin tähän tulee, nythän siitä tulee koko kivikatto, kun mä purotin ne yhden alaspäin siitä, niin tulee, siihen tulee kivikatto nyt. No niin, on mulla vielä tuo 47. Pakko laittaa tämmönen, niin sittenhän se ei räjähdä läpi ainakaan jossakin. Ainakaan tämmöstä, semmoista monttua tuu siihen, kun se... Mites toi menee toi rappus, et mähän voit sitä... No en pääsekään siitä, niin kuin en pääse siitä. Eikö mulla nyt sitä... Mä jätin sen sinne, pääsen. Nyt en mä oltu tosta, mä täytyy... Jätinkö mä sen sinne nyt taas? No. Taas siellä on pyö. No ei se mitään. Tämähän menee aina hyvin, kun aina pääsee nukkuun nyt, kun sänky on. Helpottaa paljon. Aina mun piti katsoa paljon kelloa. Mä otan tosta eestä, niin mä panen tän alas vähän aikaa. Tunti 11. Peliä mennyt. Mitäs nyt varmaan kauaa enää. Pannaan 19 minuuttia vielä tohon lisäaikaan. Tohon vielä. Puolitoista tunnin video teen tästä, kun muut videot on mennyt vähän, miten on mennyt tänään. Noi, hyvä kun on sänky, niin mistä sitä pääsee pois? Nyt mä joudun tänne. Nyt mä joudun ansaa, kun mä heräsin tältä puolet. Ei voi mitään, täytyy mennä tälle puolelle tehdä tänne tuo reitti pois. No, pääsinpäs pois. No niin, tästä on näin paljon tehty. Mistäs tässä pitäisi päästä alakertaa, kun se, siellä on varmaan... Joo, no ei se nyt voi mitään vielä, täytyy katsella. Saisi tämän koko kerroksen kyllä saada olla. Mä en tiedä sitten, että onko se tuskohori vielä. Tämä on varmaan tässä vielä se kerros sitten, se pitäisi mennä vielä tonnemmaksi. Se ulkoraja. Tämä alkaa ulkoraja tässä vielä, kun se varmaan on tuolla. Vähän kauempana nyt. Mä olen nyt niin kuin varsinaisesti siinä. Kokeillaan tästä. Joo, se tuu tässä. Se menee varmaan sinne kauas. Onks mulla yhtään tuota sitä? Ei tietenkään. Onko mä laittaa noin pitkälle, kun mulla ei ole niin lamppuja. Jos vähän laittaa harvakseltaan ne. Syvällä. Joo, mä sen päästän nyt tonne reunalle. Voi olla, että pidän tuon vihreän nyt tossa. Ei siitä pääse mikään sisään, kun se on kuitenkin se ulkoreuna siinä. Mä pidän. Noin.
olisi hyvä, kun olisi lasia, niin voisi laittaa tuohon lasit reunaan, mutta ei täältä vuoda, että mitään lasia saa. Täällä on kuitenkin ulkoreuna. Näköalat saisi kyllä hyvät, jos olisi vaan. No niin, ei se mitään. Avareunan voi laittaa tuohon. Tuolla suojaa sen kuitenkin estää sieltä, ei sieltä pääse. Hämähäkki olisi maksimis. Muuten se on tuollainen pitkä matka taas, jotta pitää hakkaa tästä. Tässä on tietysti on vaan. Vähän liikaa. Ja sitten laittaisi sinne maan päälle, vetäisi kivikerroksen sinne ulkopuolelle. Koko maan päällystä näyttäisi kivellä. Tiedä oikein missä kohdin se on. Tuossa on toi. Taas keeperi, niin sitten räjäyttää koko tienoon tähtä monttu keskellä. Joo, mä arvasin ne. Saisi kyllä alakautta tehtyä jostain tälleen. Tälleen tehtyä, niin se ei räjäyttäisi sitä. Ei räjäyttäisi keeperit, ei tulisi tuolta. Jos päivällä tekisi tätä, niin. Zombi. Menee sinne, niin. Tässä on vähän paksumpi joukko. Joo, se on todellakin näin. Täytyy vetää tällaista. No joo. Tähän, niin on nyt loppu kivet. Nyt ei sitä mielestäni ole muuta vaihtoehtoa kuin alkaa kaivamaan alemmaksi. Kive ei ole muua kuin alhaana päin. Ja tuossa reunassa on. Tossa. Jos täytyy nyt tänne tuoda muuten yksi semmonen, kans semmonen. On tos muutaman kiven saatosta.
Joo. Kyllähän tää tästä sujuu. Oh, tuolla pitää nakkaa. On siellä toinenkin hakku vielä. No, ensimmäisen kerroksen tästä nyt tehty. Lasia olisi tarvinnut olla, mutta pitäisi päästä sinne käytävään, mikä tässä vuoresi on kyllä. Mutta tuolla, onko se on tuolla? En tiedä missä se on. Jossain se on tuolla. Sinne voi olla pitkä matka täältä huipulta. Tää pitäisi päästä. Tää ensimmäinen kerros täällä. Tiedä, kun se pitäisi mennä tuonne seuraan alemmaksi, mutta se vielä voi alemmaksi mennä. Pitäisi saada tämä ensimmäinen kerros tästä käytyä läpi ympäri, että tämä ei varmaan ole nyt tässä kohdassa. Jos siinä. Tuossa on reuna. Tuossa on reuna. Joo, tässä on reuna. Mä otan vaan tollaset niinku suorat tonne päin. Mä vittin, nyt nyt alkaa. Menee niin paljon kiveä. Tolleen. Otetaan tosta ja tosta. Onkin justiin kulmittain olisi ollut tolleen. Tuolta otetaan tosta. Tolleen. Ja tosta ja tosta. Näin se menee hyvin. Siinä näkyy tuo vihreä sitten tuo ulkoreuna, missä mitkä lasit heittelee. Näytä tohon laittelee laseja sitten joskus kun saa niitä. Tuotua alhaalta jostain. On monesti leipää niitä. Tai siis sit lampaan kyllä. Täältä ei vaan saa. Mun täytyis varmaan mennä kaivaa alemmaksi. Mun täytyis päästä saada hiiltä. Mikäpä mä lähtisin tästä. Tämä viistottaa mennä tonne. Jos on viistottaa, niin pitäis mennä tonne. Mä kaivaa tästä, jostain lähtee alaspäin menemään. Ei ole pitkään mä ole. Täältä jostain lähtee. Kerros. Mulla ei ole niitä lampuja. Mä oon hiiltä tietysti. Saisin mä uunistakin. Tämä on ton lampuva tossa mukaan. Tää pimeä tuli. Ei se yksi lamppu paljon auta. Tonne lähtiessä. Täytyy se mennä hakee. Täytyy mennä katsomaan. Sitähän mä... Mä tarvin tohon. Ei mä tarvin tähän. Mä taas pääsen ylös siitä, kun mä... Jos pitää saada niitä. Ahaa, tosta.
Jos mä täytyisikö mun purkaa tää koko katto. Heittää tohon vaikka tommonen. Meidän kohta sängyn tonne kellariin, niin saa livet. Mitäs tota noin? Hirviöt naapuris. Tommalta mukaan sitä rakentaa. Mitä mä olin tekemässä äsken? Mä muistan enää. En muista. Mä totta varmaan. Munhan piti tota noin niin. Hiiviä nyt. Ei tuu, ei tuu. Tulee sieltä sentään, onhan siinä toinen vielä. Tuleeko vielä kolmas? Viisi hiiren palaa saisi. Tuleeko, ehtiikö tulla? Ei, tuli! Meinas, että tuleeko? Hyvä, 8 nyt ryhtyä. No ei saa lähteä, on tääkin kun... No harkkaan sängyn pois ja... vien sen mennessäni sitten. Voi kerran saa nukkua täällä. No, mennään tonne kellariin, täällä ei oo örkkiä. Vai. Tähän se sängy. Eikö täskään saa nukkua? Johan on kummallista. Mites pitkä tää pitää olla sänky, että... Täs. Ei anna nukkua vaikka... No en ole yhtään nukkunut, mä oon siellä. Ei se anna mun nukkua tää. Tähän alle, tähän. Suoraan tähän. Ei vaan anna nukkua.
miten se työ... sängystä on, jos ei siellä saa nukkua. Mun täytyy sitä kaivautua vielä syvemmälle. Mistä koiri me lähdetään? Päivä tullu. Otetaan sänky mukaan, kun teillä niin nukkua saa. Tonne valo. Pitäisikö meidän mennä vaan alaspäin koko ajan? Missä kerroksessa me ollaan? Me ollaan niin korkea, me ollaan 89 kerroksesta. Kaivautua tästä varmaan alaspäin. 59 kerroksessa on se käytävä. Jos me otan aina sitten tason tohon noin, vähän tasotaan sitä. Täytyisikö tonne tehdä? Löysittää taas. Hakko löysittää, ei voi mitään. Missäs korona jäi? Tässä jäi väärä nappula. Täytyy ottaa väärä nappula. Tossa onks toi taso tossa? Olisiko sillä laittaa lamppu aina tohon tasoon, missä on toi lattiataso tulee tohon. Lamput aina siihen lattiatason kohtaan, niin pystyy vähän arvioimaan, että missä kohdin pitäisi olla. Toi monttu, ei toi varmaan monttu olekaan sitten tossa. Mä olin alle tonne, mutta näin se oli syvemmää siihen. No, voimme tietysti vetää vaan raakasti tästä alaspäin mennään. Jyrkästi vaan alaspäin, kun mun täytyis... Nyt meni hakku. Siihen. En tiedä missä kohdin, mutta laitetaan siihen. 59 keskerros pitää mennä. 63 kerroksia. Toivottavasti ettei tule mitään luolia. Mä en oikein tiedä, että mitataan tuosta. 76 kerroksessa on vaan vasta. Mä oon tosi korkea ja syö. Pitkä matka edes siihen. 63 kerros on vedenpinta vasta. Lähdetään sieltä vedenpintatasoa sitten tekemään. Päästään sinne, niin silloin on... Mä näen mitään. Tuo on vaikka tuohon. Meillä on tämmöseen hiekkakiveen. Oh,
Hiiltä löytyy. No jos jotain positiivista tuli vastaan. Tuli hiiltä vastaan. Tääkin on ihan hyvä. Hyvä homma, hiiltä tuli vastaan. Olikin hiilestä pula oikeesti. Nyt oli hyvä homma, kun sai hiiltä. Tiedän venenkö enää syvemmälle nyt kun löysi hiiltä, kun miten tarvii. Täytyy katsoa sitten. Mä on vielä. Tähän tulee tämmönen tasainen nyt. Oho. No ei se mitään. Saa putoa siihen toistaiseksi. Otetaan tohon vaikka valo. Millä sitten pääsee ylös, jos no pahaa siihen heittää vaikka kiveen sitten. Aika paljon hiiltä. Nyt ei tule kiviä sitten. Kyllä on paljon hiiltä. Kyllä olikin hiiles pula. Mitäs korkein mä olen nyt? Noin korkein. Joo. Tähän tasoon. No tonne noin vähän niinku täytetään, oho. No ei sen niin väliä kai. Täytetään tot vähän, mietitään vähän sitten, että mitäs korkea mä nyt olen. Ei se ollut se nappula. Mitäs korkea mä nyt olen. Tosta. 68 kerroksessa, eli mä en oo kauheen paljon enää tarvis mennä alaspäin. En mä kyllä kauheen paljon mennä. Jos on 63 kerroksia sitten mentävä, niin mä olen aika lähellä jo sit. Mihin asti mä menen? 63 kerrosta pitää olla sitten. Oliko se 63, kun se oli salake? Mä luulisin, että se 63 oli. Tai 65, jos se oli. Vesi on 63. Joo. Jos se on 65 otettais, niin varmaan päälle, niin... Tää on 65. Tästä alaspäin ei enää mennä, niin sitten ei jouduta veden kanssa tekemisiin. Tästä lähdetään etsimään sitten. Tähän tehdään tasanne. Tää on sama tasanne, mikä siellä on jossain muuallakin. Mulla on sitten tulee... Tasanne vastaa se toinen tasanne jossain päin. Kun koko vuoren tekee tähän kohtaan tasannetta, niin sittenhän mä tuun kohtaan sen mun oman alueen jossain. Jossain tuopäiten se luulisi oleva. Mä voin ottaa vaikka valon tuohon. Lähtis vaikka siitä kävelee tonne päin. Aika hyvä kyllä tonne päin. Mulla on sänky mukana. Mulla on muuten tommonen mukana. Tämähän oli hyvä. Mulla on yksi työpenkki löytyy mukana. Mulla on puutavaraakin mukana. Tähän mä pystyn tekemään lisää noita. Mulla on, nyt kun mulla on... Näähän kyllä hyvä säkä tuli. Nythän tää on. Nyt otetaan se hakataan kyllä mukaan. Ja nyt hakut on vähis. Pitäisikö mulla tehdä hakkuja? Olisikö mun tehdä hakkujakin? Pari, mun on kiveä kyllä. Hyvä pari hakkua lisää, että kun hakut on niin loppumassa. Sitten tuo kirveellä hakataan se pois. Näin viedään mennessään. Täytyisikö tästä kohdin lähtis kokeilemaan, katsotaan mihinkä joutuu. Tää on kuitenkin se syvyys, missä me ei voi alemmaksi mennä nyt kun vetyy. Tääpäin on todennäköisesti koti. En tiedä onko, mutta jossain tää suunnas me mennään niin kauan, että tullaan ulkoreun. Oho. Toinen hakku.
korona vastaan, niin katsotaan sitten missä ollaan. Tiedä videon pituus, taitaa tuo jätti pitkä video nyt. Mikähän sininen se oli? Kipinää löi vaan. Aha, siinä olisi kans ollut hiiot. Me lähdettiin oikeaan suuntaan. Mä voin katsoa kompastista. Kompassi näyttää tonne. No en tiedä. Joku. Ei tässä kyllä osuta siihen varmaan mun käytävään, niin se on niin pieni sekin. Tää näin on niin kapea, mutta ulkoreunaa. Veteen mä aika joudu. Nyt tuli maa vastaan. No niin. Oho. Aika hyvin. Ahaa. Siihen kivit eteen. Eli mä olen jossain täällä, eli jossain se täytyy olla tuolempana. Jos mä lähden vaikka tosta kohdin, niin mä varmaan löydän sitten siihen, mihinkin mun pitää mennä. Täytyy varmaan viedä tonne yksi valo tonne laittaa kulmaan. Jos mä lähden täällempään, niin mä lähden tosta kohdin, niin mä leikkaan sen läpi. Mä olen näin reunassa, niin mä varmaan joudun siihen pakosti. Jostain tästä, kun mä lähden leikkaamaan. Mä oon vielä täällä päällä, niin sen takia se. Näen tosta maja, tosta mistä itse olen. Tästä, kun mä menen, niin mä pakosti joudun siihen. Mä joku käytävää törmään kuitenkin tässä. Sisäkautta. Sitten mä oon perin, niin sitten. Ja aika luolia tullut vastaan, joka on hyvä asia. Ei kaukana voi enää olla. Joku aukko tulee ihan varmasti, kun se on niin iso se mun tekemä, mitä mä oon tehnyt. Siin se on. Aika hyvin tuli. Tähän tuli. Tässä on muuten se aukko tuolla, missä on se toinen aukko. Kattos. Tähän tultiin. Tosi hieno. Onks mun lobi? Oh. Ai hitsi sentään, mutta se on kyllä onnekas. Nyt mulla on käytävä tonne huipulle. Laitan tohon puoleen niin oven tohon eteen. Tänkin voisi laittaa oikeastaan. Mä voin osaa sitten kävellä tänne oikeaan suuntaan. Laittaa vaikka joku keskivaihe tonne oven, niin täältä ei pääse kukaan örkit kävelee sisään. Tänne näin. Samaten tähän voisi laittaa. Joo, on kyllä tosi hyvä. Ei voi totta. Pääsin tänne. Olis sänky mukana. Sänky, jossa ei voinut nukkua. Ahaa. Tähän mä voisinkin laittaa sen sängyn tänne sitten. Pääsee mä tää käytävää pitkin tietysti tonnekin nukkumaan, mutta että tosta lähtee sitten sinne alakertaan se käytävä. Mä tässä olen pitänyt pesääni, niin mä laitan sängyn tänne. Tää on kuitenkin ympäröity kaikki ovilla, niin mä laitan tähän sängyn sitten. Kaikki on tuo saa nukkua, niin nukutaan tää. Tänne ei kuule örkit, ei pelää örkki päässyt, että saa nukkua. Vihroinkin nukuttiin aamuun. No, jos tulisi parempi. Mä oot sänky siellä mökillä, vuorella.
Eikä täällä. No täälläkin voisi olla sänky, en mä sit saa. Mut että... Jos synty kuolee, niin joutuu sitten tänne. Tää voisi olla kyllä turvallisempi syntyä. Täältä ei olisi... No niin, mitäs me sitten tehdään? Mietäis vähän kyksiä. No niin, tää on vähän huono reitti. Siis mä menin näin. Sitten mä menin näin. Siis tossa täytyy olla reitti, jos mä menen tuolempaa tänne. Tänne. Mä joudun pakosti tähän, siis mun täytyy lähteä tuon päin. Tää on näin pitkä käytävä tonne. Eli mun täytyy ottaa se suunta, seuraava kaivamissuunta tuot toisesta suunnasta. Näin on. Mä vielä kaivan sen ja sitten täältä, kun tää on niin pitkä tänne päin, niin mä saan lyhennettyä tuot matkaa tonne. Tää täytyy ottaa täältä jostain. Toivottavasti se osuu sitten, että me ohi. No, kokeillaan vaikka tästä, kun tästä menee alas portaat, niin tästä, vaikka tosta kohdi, missä toi on. Tästä sängyn luota. Lyhyt matka tulla sängylle sitten. Tästä lähtee kaivamaan. Pitki. Oho, nyt se loppuu. Mä laitan tohon yhden valon, niin se toimii. Niin pimeä. Tää ei oo kauhean pitkä väli varmaan. Ton verran menin ohi. Toi pitkä on vielä tonne päin ja tossa on toi ovi ja tuolla on sänky. Mä voisin laittaa tähän ove. Tohon laitetaan vaikka tohon ovi ja tässä ei ole lamppua vaan sitten. No voisin mä laittaa tähän oman lampun. Oho, ei mulla ovi enää ollutkaan. No sitten mun täytyy hakea toi ovi tuolla pois. Niin, se on noin pitkää toi kiva. Siinä on sit hiiltä ollut tossa matkalla. Laitan oven toho. Jaha, se on siis sänky siinä. Muistaa vaan kumpaa suuntaa tästä lähtee. Ottaisiko tosta palan kulmasta pois. Nyt muistaa paremmin, mikä suuntaa pitää lähteä, kun on kulma pois. Tää on hyvä. Tästähän pääsee niinku vähän lyhentää tuolta, ei tarvitse kiertää tuolta niin kaukaa, kun sänky on tossa. Mitäs pitkälle tästä menee sitten vuorelle? Matka. Tässä menee pomppia aika kauan, kun siinä on noin. Tosta se menee ihan suoraan tikkaa tonne ylös sitten. Tästä kääntyy, kun tossa se on noin lyhyt matka. Ei olisi pitkä. Aika hyvä homma. Tästä muuten, tästähän voi tehdä näin. Tää vaan ottaa nyt kattoa joka kerta kiinni on. Aha, siinä otti katto, eikä mulla on nyt niitä. No, eihän se ongelma tämä jää. Etenkään nyt, kun mitä tohon tehdä. Onks mulla näitä on? Mä haluan tehdä lisää näitä. No on pari kappaletta lisää tuohon. No niin, mut nyt mun piti tehdä niitä. Mitäs mun piti tehdä? Ai on niitä tästä tarvi. En mä tää, mitäs tää on? Tää sora? Ei. Näin. Noin. Toinenhan voisi vaan siirtää tuonne kulmaan. No niin. Joo, tästä näin niin. Ahaa, tässä on joku tasanne. Tasanne varmaan siirtyy tuolle. No ei se niin väliä. Ahaa. Siitä pois se ja tuolta.
Tuosta pois. Tuosta pois. Päästään nopeammin raput ylös, kun nämä pikaraput sitten. Ja ihan kun ei huomakaan, kun raput ei ole hivastu ylös. Nyt kun päästään. Päästään aina kotiin, koska halutaan alakautta. Että ei ole mitenkään riippuvaisia, että pitää kävellä tuolla vaarallisia reittejä pitkimmässä. Alakautta pääsee sinne. Se on just tarkoitus. Niin. Ja siinä on vielä. No niin, nyt ollaan tää. Aika hieno homma. Tähän olisi, ei mulla ovia enää. Eikä puutavaraa. Kaikki puutavara on tuolla yläkerrassa. Sinne pitäisi saada. Siinä on vielä tommonen. Kymmenen. Se vielä kaussi. Noin, nyt me ollaan vasta täyden. Aha, tohon me ollaan tehty tommonen tasanne. Tietysti. Taas on lampaita tullut uusia. Entiset on kuva tapettiin. Tää pitäisi olla, että täällä ei oo kyllä. Täällä on puutavara ainakin. Ja ruokaa. Mitähän tässä tekis? Miettikö nyt ihan kaikki ottaa puita päät pois, jättäis vähän sen, että jos tulee huono hetki, niin ei kaikki puut menty. No me olisi tietyllä tavalla olla tää ryhänäkin, että se olisi tarvitse käydä tehdä jotain. Niin. Kai tästä täytyy video lopetella kohta. Tutkimusmatkalta pääsi tänne. Paljon meillä on kiveä. No. Voisin oikeastaan viedä nää. Täällä ei varmaan dirttiä tarvi täällä. Niin tähän piti. Nythän mä muistan, mun piti tehdä ovi. Tässä olisi olla kyllä yksi tommonen. Tämmönen. Tää sais olla semmonen yksi kyl. Mikähän sen laittas? Kävelevät ylhänä tuo. Tänhän vois laittaa niinku näihin pirikkeiksi tänne. Käyttää tämmösenä suojapirikkeenä tätäkin tässä. Vaan saada, mulla ei yhtään hakkuu. Yhtään ei oo niitäkään taas. Mitäs mun taisi saada ovi? Sulla ei punainen ovi nyt mulla. Mitä riittää tavarat mihinkään? Mikä mä laitan tän?
Tää on niin paljon kaikkia roijuja. Mä en just ottaa sit. Mitäs noit? Mukulakin. No sain sentään oveni pois tästä. Just. On vähän väärää paikkaa. No en tiedä. Tohon panna ovi. Toinen. Mä tarvisin niitä. Eikö mä ole yhtään tikkuja? Eikö mä oikein pysty tekemään tikkuja, kun mä oon laatikko saada. Laatikko on ylhäällä olisi laatikko ja alhaalla on laatikko. Yksi laatikko saisi olla, mutta millä sen teet? Käteen ottaa se. Nyt ei mennä puutavaraa eritä laatikon tekoa. Sitten voiko nois tehdä laatikon? Niin no, ei se riitä siltä. Tänne nyt tietysti näitä. Saahan mä tästä laatikon. Jään kädessä sen sitten. Ei se onnistu, kun mä voin kädessä pitää sitä. Nyt mä laitan sen sinne se lensi. En mä tiedä, mitäs mä teen, kun laatikko on siihen. Saan laatikkoa käyttöön. Laatikko on siellä just se, mitä tarvisin, mitä. Mä olisin tuon laatikon. No näitähän voi viskaa kai tonne menemään. Näitän tosta tonne. Noin. Sais mun laatikon nyt itselleen. Sai. Hyvä homma. Just. No niin, mitäs mä? Mikäs mä sen laatikon laitan? Laitan vaikka tohon. Saan noin dirti tosta vaikka siihen laatikkoon. Nyt näyttää tulevan. Dirttiä on paljon tässä. Mä voin ottaa sen takas. Joo! Mitähän mä tekisin tästä? No niin, mennään vielä pois tästä tänne. Aika näyttävästi menee kyllä. Näin ja sitten tästä tänne ja tästä ovi auki ja ovi kiinni ja sitten tästä suoraan sängyllä. Tänne. Sitten nukkumaan. Joo, tässä täytyy varmaan lopettaa tää video nyt tästä. Tuli pitkä video tästä. Mä jättäydyn tähän näin, tähän maisemiin. Yövyntä. Täältä jatketaan sitten. Tää on hyvä paikka kuitenkin. Siihen voisi tietysti vielä tehdä. Sen verran tehdä, että otettais tohon tommosen oven, niin sitten sieltä ei ainakaan kukaan tänne. Joo, tähän jätetään sitten. Tämä oli Minecraft Survival 19 peli, 19 osa Survival Massika 61 -sarjasta. Video numero 246 ja minä olen Massika 61 ja kiitos seurasta ja toivottavasti viihdyttä todella pitkän videon meni parissa. Ja nyt on aika sanoa näkemiin!